ei ne vieressä ihmettely, ei vittu, ei jätä rauhaa ne. Siis, esim. Me nyt otetaan tämmönen Vespan video, joka semmoista kattelin tässä, niin työtön sosiaalipummi avautuu. Kommentteja tullut ihan saatanasti. Tai silleen hyviä kommentteja, niin kuin aiheuttanut reaktioa. Mutta sitten kuitenkin 2700 views. Ei se ole silleen älyttömästi ole. Mä ajattelin, että siinä olisi enemmänkin. Eli tämä on tämmöinen pohdisteluvideo, niin se ei ole semmoinen kovin suosittu. Tai siinä on totta kai ne tietyt ihmiset, ketkä tykkää katsella niitä, mutta ei tällaisesta tuu hittiä. Paitsi kommenttien perusteella toi on tavallaan hitti. Siellä niinku suunnilleen ollaan toisten kurkus kiinni jo siellä kommenteissa. Et se niinku muodottaako taas, mä en niinku Anne kiristä päätä, niin kiristääkö Anne päätä sinne todellakin kiristää ja kovin. Sitten katsotaan, no sitten on taas tää Sikamasteri, ihan helvetin hyviä niinku ajatuksia. En tiedä, onko joka asia ihan täysin, mutta siis en ala niinku vastaan väittelee oikeastaan mistään. Mutta sitten just vieras, sillä ei ole hirveästi vierasia, vaikka sen niinku, se kyllä jengi tietää tämän käyttäjän. Että se ei siitä, no miten nämä nyt on täällä. Katsotaas. No tämänkin kanavan suurin katsoja on joku ihan niinku aito lehti, joku, että se ei oo sen oma semmonen. Katsotaan joku normaali. No siis satoja katsojia, tosi vähän tavallaan. Liittynyt 2007. Paljon suppaajia. 565 suppaajaa. Silti noin vähän katsojia. Eli pohdiskeluvideot ei ne kerää katsojia sille kunnolla. Mutta et ei se vie siihen määrä nyt olekaan se välttämättä se. Kun ne on semmosia kunnon katsojia. Varmaan katsoo niinku loppuun asti videon. Eikä silleen, hyvä video, päästä vittuja, olin ekaa vittu, lol. Tuommoisia kommentteja, tuommoisia katsojia, niin yksi tuommoinen katsoja vastaa 10 ryssää, jos ei se riitä, niin johonkin se tyssää. Et vieksien laatukin on kyllä, joo. Mutta niin katsotaas vakupiipun kommentteja. Nää on just tällaisia muutama sana kommentti. Laama, tyst, cracks. Ja mikä tekee vieksi? Pitääkö katsoa loppuun asti vai riittääkö se, että katsoo vaan vähän, niin kuin että sä painat playtä ja heti sammutat sen, niin onko se jo vieksi? Sitten katsotaan tällaisia, kaksi käyttäjää mä nyt, tai ehkä kolme, on semmosen mun mikroskoopin alla nytte. Koira Marko, eli entinen Makke 1981 ja Galervo 80. Ne on niinku tämmösiä toisen sukupolven YouTube, semmosia viherrahan ja noitten niinku vähän liian myöhään tullut. Niillä ei oo se. Ja on ne kyllä liian ei oo niin semmosia räväkkä. Ne on vähän liian tavallisia. Mutta kuitenkin tämmösiä niinku, et minkä takia näillä ei oo enemmänkään vieressä. Mä lasken nää semmosen kategorian, että nää voisi olla enemmänkin. Ja näitä tulee
Kalervo tulee joka päivä. Mä oon varmaan ainakin yksi video. Niillä on ne vakiokattojansa. 42, mitä? Elikkä uusi video kun tulee, niin katsotaas. Galero 80. Hyvä käyttäjä. Mainosta saa nyt vähän. 57 views. Tänään tullut video. Sitten on joku esimerkiksi, jos on eilen tullut video, niin siellä on 300 views. 350 views. Et siihen se tyssää sitten. Ja koiramarikolla on vissiin vähän sama tapa, tai sama viessimäärä. Ja mistä ne löytää sen? Pitääkö sitä etsiä aina? Kun neillä neulaa heinä suorasta. Vai onks niillä joku, siis mä en niinku vieläkään niinku tiedä, mikä tässä niinku. Siis totta kai mua kiinnostaa, mistä ne viestit on sikiää, koska mitä järkeä laittaa niitä, mullakin niitä Helsinki-videoita, 0 viestit, 2 kuukautta ollut video, niin mitä järkeä, turhaan niitä laittaa. Että mä voin pitää ne tuolla oman koneella, niin tulee yhtä paljon viestejä. Et pitäis mun muuten, että mä nyt väkisin, muuten mä tyyliä, niin silleen tietoisesti. Mikä, vai pitäis olla oma itsensä? Okei, mä haluan tehdä pimeä lapsen videoita tässä. Mä tykkään semmosista, mutta niitä ei kukaan katoo. Vai pitäisikö tehdä vähän semmosia räväkempiä ja semmosia vähän höpsempiä videoita? Ja niinku hohto. Okei, siinäkään, kun ei jengi. Onko se nyt jengiä niin paljon tuolla jo käyttäjiä, että ne on ne viheravat ja noi, ketkä ei jengi löydä enää näitä meitä uusia käyttäjiä. Esimerkiksi sanotaan nyt vielä isille, armoa isille, niin ammattitaitoinen se intro ja kaikki hienosti tehty kanava. Mutta kuka vittu se löytää? Eikä se löytää tuurilla, ihan kokeilemalla. Katsotaan, onkohan toi hyvä. Joo, alkaa menee jo aika pitkäksi video. Pieni lisäys vielä tuohon. Että niinku takit. Ei ne hyödytä oikeastaan mitään ne takit mun mielestä. Mä laitoin siihen viekseen ihmettelyä videon takiksi lakupiippu. Se ei hyödytä hevon helvettiinkään. Jos mä laitan lakupiippu hakusanaksi, niin ei se sieltä löydy silleen. Elikkä subscribettäminen on niin mun mielestä se se niinku paras juttu tossa. Et sitä se on niinku se. Sun tulee heti, sä näet, aha, joltain tyypiltä tuli video, katonpa heti sen, nää kommentit heti tuoreeltaan. Muutenkin se on niinku, se on paras, että katsotaan se video heti, mahdollisimman nopeasti. Kuka katsoo jotain videoita, jotain viikon vanhoja videoita, se on vaan tyhmä katsoa semmosia. Ellei ole sitten, totta kai noin hitti, just lakupiiput, niin senhän voi totta kai katsoa. Mut kuka katsoo Viherahon 2 vuotta vanhoja videoita? Varsinkin niitä semmosia jotain
Siis joo. Foot gripet rules. Tucks. Sucks. Nyt tää on käsitelty tää aihe lopullisesti. Se on vittu, se on viime. Ette päässy vielä eroon. Esikatselukuva vaikuttaa, luulisin, että vaikuttaa esimerkiksi semmonen mahdollisimman niinku räikee, että se pistää silmään. Se esikatselu, niin siihen tulee todennäköisesti enemmän kuin semmoinen tasapaksu paska, semmoinen. Mutta en tiedä. Kyllä se vähän varmaan vaikuttaa, no niin, ja vähän epäselvemmin voit puhua. Voisiko puhua epäselvemmin? Joo, kiitos, voin puhua. Toisaalta joo, ei, kyllä se, juu, siis kyllä, niin, joo, niin. Se yksi juttu enää, sit päästään tästä naamasta eroon lopullisesti. Eli videon pituus. Jaksaaks yli 10 minuuttis video kattoo? Ei jaksa. Kiitos vastauksesta. Ellei sit oo semmonen oikein kunnon fani, että sit he jaksaa ihan hyvinkin kuvalautalaisen. Niin jos on silloin välillä semmosia videoita, että ihan 20-minuuttinen video, niin ei ongelmia. Välillä voi katsoa 2 kertaa. No niin, ei vitus. Ei sitä oo saanut sanoa. Niin ja sitten liian lyhyt video. Onks alle minuuttikin, niin on vähän semmonen, alle puoli minuuttia, niin ei se oo hyvä. Vieraalla oli joskus semmonen video kuin Röyh. Kesti 20 sekuntia tai jotain. Et joku 3-4 minuuttia on aika hyvä. Tää video menee nyt taas 15 minuuttiiks tää on jo kohta. Siinä on muuten näppäimistö. Jees.